Isä kaikkivaltias Jumala, me tulemme sinun pyhien kasvojesi eteen poikasi Jeesuksen nimessä tänä armon päivänä. Ja me kiitämme, että sinä olet tänäkin aikana antanut meidän tulla sinun luoksesi. Ja Herra, tänäkin päivänä me koroitamme tässä paikassa vain yksin sinun nimeäsi, rakas Jeesus. Ja me kiitämme, Herra, siitä, että tämä paikka on avannut ovensa meille kaikille pyhille tulla yhteyteesi. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet avannut jokaisen sydämen tänä iltana ottamaan vastaan, mitä Herra sinä tahdot puhua meidän sydämellemme. Olkoon se meille jokaiselle rakennukseksi, olkoon se meille lohdutukseksi, kehoitukseksi, nuhteeksi, mitenkä vain sinä tahdot puhutella meitä tänä iltana. Mutta Herra, meillä on turvallista olla sinun kasvojesi edessä, sinun pyhien käsivarsiesi levossa, koska me tiedämme, että Herra, sinä annat meille aina hyvää, juuri sitä, mitä Herra, sinä tänäänkin tahdot meille rakkaille antaa. Isä, minä rukoilen ja anon, että Jeesuksen nimessä jokainen meidän sydämemme, kaikki portit ja salvatkin tulisivat aukeamaan. Herra, ottaen vastaan kaiken, mitä sinä tahdot sanasi ja pyhähenkesi kautta vaikuttaa meissä tänä iltana. Herra, siunaan tätä paikkaa Jeesuksen nimessä ja siunaan tätä seurakuntaa, vanhimpia, paimentajia, Herra, kaikkia niitä työntekijöitä, jotka tekevät työtä tässä rakennuksessa ja tässä paikkakunnassa. Herra, siunaan jokaista, joka palvelee sinun nimessäsi tällä paikalla, Herra, missä sinä olet asettanut heidät palvelemaan. Herra, tulkoon Kalajoella tapahtumaan, niin kuin sisar täällä jo rukoili ja anoi, vedoten sinun sanaasi, että tulkoon 3000 sielua pelastumaan. Me kiitämme näistä sieluista ja me kiitämme, että Herra, se tapahtuisi pian, että pakanoiden luku ei kerkiäisi tulemaan täyteen, vaan että hekin voisivat tulla evankeliumin julistajiksi, jollaka saisivat mennä eteenpäin ja toiset 3000 saisivat pelastua ja vähän enemmänkin. Herra, me siunamme Kalajoen päättäjiä. Herra, siunamme tämän kunnan ja alueen päättäjiä, jotka tekevät vaikeita päätöksiä tämän kansalaisten elämän eteen. Herra, jokaista, joka on tärkeässä asemassa, me siunamme heitä. Ja Herra, kiitämme esivallasta tälläkin paikalla. Kiitämme ja siunamme heitä tekemään oikeita päätöksiä. Rukoilemme, Isä, että vedä puoleesi heitä rakkaudellasi ja avaa heidän sydämensä, että he löytäisivät Jeesuksen luokse ja armon oikean aikaan. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä olet kuollut meidän kaikkien syntiemme puolesta Kolkatan keskimmäisellä ristillä ja sinun kallis sovintoveresi vuoti meidän puolestamme tulla Kolkatalla. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä olet sairaudet kantanut tulla Kolkatalla. Ja me saamme tänäkin päivänä heittää sinun päällesi kaikki meidän murheemme, kaikki meidän kipumme, kaikki meidän sairautemme, kaikki meidän tuskamme ja syntimme. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä tänä päivänä olet meidän keskellämme, siellä missä 2 tai 3 on sinun nimessäsi koolla, ehyellä sydämellä. Kiitos, että lähetit Isän luota pyhän henkesi olemaan meidän kanssamme. Ja Herra, pyydän ja anon, että vuodata pyhä henkeäsi tässäkin hetkessä, kun me olemme koolla yhä voimallisemmin jokaisen päälle. Anna pyhä henkesi tulla oikein kuin untuva vaippa meidän yllemme, vapauttaen meitä murheista, vapauttaen meitä siteistä, vapauttaen meitä kahleista. Herra, ojenna väkevä kätesi, niin että sairaat paranevat tänä iltana. Herra, ojenna kätesi, niin että tunnustekoja ihmeitä seuraa sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että sinun nimessäsi me voimme tänä päivänä luottaa, että on suuri armo jokaiselle. Siunaa sanasi, Herra, ja anna armo, että voin puhua sitä, mitä sinä haluat puhua minun tänä iltana. Jeesuksen nimessä. Amen. Luukkaan evankeliumista 8. luvusta luen ensin ensimmäisestä jakeesta alkaen. Ja sen jälkeen hän vaelsi kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään ja saarnasi ja julisti Jumalan valtakunnan evankeliumia, ja ne 12 olivat hänen kanssansa. Niin myös muutamia naisia, jotka olivat parannetut pahoista hengistä ja taudeista, Maria Magdalenaksi kutsuttu, josta 7 riivaaja oli lähtenyt ulos, ja Johanna Herodeksen taloudenhoitajan Kuusaan vaimo, ja Susanna ja useita muita, jotka palvelivat heitä varoillansa. Kun paljon kansaa kokoontui ja ihmisiä kulki, joka kaupungista hänen tykönsä, puhui hän vertauksella. Kylväjä meni kylvämään siementänsä, ja hänen kylväessään putosi osa tien oheen ja tallautui, ja taivaan linnut söivät sen. Ja osa putosi kalliolle, ja oralle noustuaan se kuivettui, kun sillä ei ollut kosteutta.
ja osa putosi orjantappurain sekaan, ja orjantappurat kasvoivat mukana ja tukahuttivat sen. Ja osa putosi hyvään maahan, kasvoi ja teki satakertaisen hedelmän. Tämän sanottuaan hän lausui suurella äänellä, jolla on korvat kuulla, se kuulkoon. Niin hänen opetuslapsensa kysyivät häneltä, mitä tämä vertaus merkitsi. Hän sanoi, teidän on annettu tuntea Jumalan valtakunnan salaisuudet, mutta muille ne esitetään vertauksissa, että he vaikka näkevät, eivät näkisi, ja vaikka kuulevat, eivät ymmärtäisi. Vertaus on tämä, siemen on Jumalan sana. Mitkä tien oheen putosivat, ovat ne, jotka kuulevat, mutta sitten perkele tulee ja ottaa sanan pois heidän sydämestään, etteivät he uskoisi ja pelastuisi. Ja mitkä kalliolle putosivat, ovat ne, jotka kuullessaan sanan ottavat sen ilolla vastaan, mutta joilla ei ole juurta. Ainoastaan ajaksi he uskovat ja kiusauksen hetkellä luopuvat. Mikä taas orjantappuroihin putosi, ne ovat ne, jotka kuulevat, mutta vaeltaessaan tukehtuvat tämän elämän huoliin, rikkauteen ja hekumoihin, eivätkä tuota kypsää hedelmää. Mutta mikä hyvään maahan putosi, ne ovat ne, jotka sanan kuultuansa säilyttävät sen vilpittömässä ja hyvässä sydämessä ja tuottavat hedelmän kärsivällisyydessä. Ei kukaan, joka sytyttää lampun, peitä sitä astialla tai pane vuoteen alle, vaan panee sen lampun jalkaan, että sisälle tulijat näkisivät valon. Sillä ei ole mitään salattua, mikä ei tule ilmi, eikä kätkettyä, mikä ei tule tunnetuksi ja joudu päivän valoon. Katsokaa siis, miten kuulette, sillä sille, jolla on, annetaan, mutta siltä, jolla ei ole, otetaan pois sekin, minkä hän luulee itsellään olevan. Me saamme tänä päivänä kiittää Jumalaa siitä, että meillä on Jumalan sana. Me saamme kiittää sitä Suomessa, että meillä on Jumalan sana vielä, jota me voimme kuulla. Vaikkakin Jumalan sana on vääristelty ja sitä on muutettu ja pyöristelty ja vesitetty ja millä tavalla tahansa sitä on haluttu laimentaa. Myöskin niidenkin taholta, jotka eivät uskalla julistaa tänä päivänä totuutta. Jotka eivät uskalla julistaa sanaa niin kuin se on kirjoitettu, vaan oma ehkä pelokkuutensa ihmisten edessä tai oma asemansa tai kunnianhimonsa tai mikä lie maineensa tavoittelu voi viedä syrjään, että me alamme katsomaan ihmisiin ja katsomaan siihen olosuhteisiin ja tilanteisiin. Ja se alkaa meihin vaikuttamaan siten, että me emme enää julistakaan kirjoitettua sanaa, vaan me julistamme toista evankeliumia. Minulla on monen kertaa ollut suru sydämessä niistä palvelijoista, jotka ovat palvelleet samoissa paikoissa vuosikausia tai vuosikymmeniä, koska tiedän jo näinkin lyhyen kokemuksen omaavana, että kun Herra lähetti minut tuonne Keski-Suomeen vuosi sitten, tai nyt pitää sanoa, että 2 vuotta sitten syksyllä, hän antoi tehtävän, miksi mennä Jyväskylän ja Keski-Suomen alueelle. Ja hän antoi selvät ohjeet, että mitä siellä tulee tehdä. Täysin käsittämätöntä ja ymmärtämätöntä oli kuitenkin minulle, miten se tapahtuu. Mutta Herra on sen tehnyt ja vienyt sitä eteenpäin, sitä suunnitelmansa. Minusta riippumatta, jos näin voidaan sanoa, vaikka en ymmärtänytkään. Olen vain tehnyt sen velvollisuudesta hänelle, mitä hän on antanut minun tehdä. Kuuliaisena yrittänyt vaeltaa. Mutta sinäkin aikana, mitä nyt on, niin 1,5 vuoden aikana siellä palvelut Herraa, niin olen huomannut, että kuinka helposti me alamme julistamaan sanaa, pyöristellen sitä tai pehmentäen sitä tai jopa muuttaen sitä, kun me olemme samojen ihmisten kanssa tekemisissä. Se ei ole helppoa astua paimenen tehtävään, se ei ole helppoa astua seurakunnan vanhimman rooliin tai yleensäkään sellaisen henkilön paikalle, joka joutuu kautta saa olla tekemisissä samojen ihmisten kanssa vuodesta toiseen. Ja siksi ehkä Jumala lähettää niitä ulkopuolelta tulevia ja niitä ihmisiä sitten paikalle myöskin saarnaamaan, että Herra vaikuttaa heidän kauttansa siinä paikassa sillä tavalla, mitä ehkä tuo paimen tai vanhin tai saarnamies, miksi häntä kutsutaankaan, niin ei ole ehkä vuosiin pystynyt tai uskaltanut enää puhua.
mutta se on inhimillistä meille, rakkaat ystävät. Mutta minä rukoilen, että jokainen seurakunnan paimen ja vanhin saisi rohkeuden silti pysyä Jumalan sanassa ja saisi rohkeuden julistaa sitä niin kuin on kirjoitettu. Välittämättä siitä, mitä ehkä seurakuntalaiset ajattelevat, välittämättä siitä, että mitenkä ehkä seurakunnalle sille menestykselle käy, koska niin helposti me sen mielessämme alamme taipumaan ja muuttamaan julistusta. Moni on joutunut nöyrtymään Jumalan käden alla sen tähden, että on tullut jopa kaukaa profeettoja, jotka ovat tulleet kesken kaiken sanomaan saarnastuolissa puhuvalle, että sinä et julista sitä, mitä Herra on sinulle puhunut. Sinä et julista sitä sanomaa, minkä Herra on laskenut sinun sydämellesi. Monta kertaa on saattanut käydä tällä tavalla Suomenkin historian aikana, ja niin on käynyt. En tiedä, onko tällä paikkakunnalla käynyt näin, mutta sellainen voi käydä vielä toteen tälläkin paikkakunnalla, ellei ole jo käynyt. Ja viimeisinä päivinä, kun me elämme tässä ennen Jeesuksen toista tulemusta hyvin lähellä sitä aikaa todennäköisesti, niin tulee käymään yhä enemmän niin, että me joudumme kiinni otetuksi jokaista sanasta, mitä me puhumme. Ja silloin Jumalan miekka voi iskeä hyvinkin syvälle meidän sieluumme, meidän palvelijoiden sieluun, jos me emme noudata Jumalan sanan totuuksia. Ja vaikka kuinka se pelottaa, vaikka kuinka se arkailuttaa ja epäilyttää, ja ajattelemme, että todellakaan seurakunta ei tästä kasva, vaan se häviää ne vähäisetkin ihmiset pois, kun minä tällaista saarnaan, niin kuitenkin käy toisin, koska tänäkin päivänä ihmiset tahtovat kuulla totuuden. Ja sen tähden minä haluan rohkaista palvelijoita, ketä täällä nyt mahdollisesti paikalla onkaan, että ota jälleen kerran tuo Jumalan sana, tuo miekka käteesi, sillä se on terävämpi kuin kaksiteräinen miekka, ja mikään muu ei erota sielua hengistä. Mikään muu ei erota totuutta valheesta kuin Jumalan sana. Hesekielin kirjassa kolmaskymmeneskolmas luku. Minä koen, että Herra antoi tällaisen sanan paikan täältä. Hesekielin 33. luku ja 30-32. jae sanoo näin. Ja sinä ihmislapsi, sinun kansasi lapset puhuvat sinusta seinän vierustoilla ja talojen ovilla ja sanovat keskenään toinen toisellensa näin. Lähtekää kuulemaan, millainen sana nyt on tullut Herralta. He tulevat sinun luoksesi joukottain, istuvat edessäsi minun kansanani ja kuuntelevat sinun sanojasi, mutta he eivät tee niiden mukaan, sillä he osoittavat rakkautta suullansa, mutta heidän sydämensä kulkee väärän voiton perässä. Ja katso, sinä olet heille kuin rakkauslaulu, kauniisti laulettu ja hyvin soitettu. He sanojasi kyllä kuuntelevat, mutta eivät tee niiden mukaan. Jumalan sana todistaa, että viimeisinä päivinä on sellaisia ihmisiä, jotka eivät kestä kuulla totuutta, vaan he haalivat omaan korvasyyhynsä niitä puhujia, jotka opettavat niin kuin he tahtovat. Aamen. Tänä aikana tämä pitää paikkansa, että niin monet meistä uskonveljistä ja sisarista menemme näihin kokouksiin ja lähdemme monesti jopa joidenkin nimien perässä kulkemaan. Menemme katsomaan, että mitä tämän palvelijan kautta Herra voisi puhua hänelle. Olen kuullut, että tämän kautta profetian henki toimii ja tämän kautta tulee profetioita ja niin poispäin. Ja tämän johdosta ihmiset lähtevät ja kulkevat näiden saarnaajien ja julistajien perässä jo pitkiäkin matkoja. Ja tällä tavalla niin tämä sanan kohta on tullut toteen käyväksi, että he tulevat kyllä kokouksiin, he tulevat kyllä istumaan penkkeihin, he tulevat kyllä kuulemaan Jumalan sanaa, mutta heidän sydämensä on kaukana Jumalasta, vaan he tahtovat ottaa sitä vastaan, mitä he haluavat kuulla,
tahtovat ottaa vastaan mieluisia profetioita. Mutta jos Jumalan profeetta täältä päästelisi tulemaan sellaisia sanoja, mitä Jumala tahtoo tämän ajan seurakunnalle laskea, niin oikeastaan aika harva sitä haluaisi kuunnella. Koska Jumala osoittaa sanassansa myöskin nuhtelun kautta, minkälaisessa synnissä ihmiset elävät. Olen saanut, tai voiko sanoa joutunut, muutaman kerran seurakunnan tilaisuudessa suoraan osoittamaan ja sanomaan, että täällä sinulla ystävä on sellainen synti elämässä, ja osoittamaan tätä henkilöä, että sinun täytyy tehdä parannus, että Herra on sinua nuhdellut tästä asiasta jo vuosia, mutta sinä et ole nöyrtynyt hänen väkevän kätensä alle, vaan sinä olet jatkanut tässä synnissä. Pyhä Henki on murehtunut. Hän on osoittanut sydämessäsi synnin todeksi jo monta kertaa vuosien ajan, mutta sinä et ole nöyrtynyt. Nyt tänään sinun tulee tehdä parannus, sillä Herra on armollinen sinulle ja tahtoo, että sinä nöyryt. Mutta hänen väkevä kätensä on sinun päälläsi. Olen näin joutunut kautta saanut, miten vain otetaan useamman kerran puhumaan. Ja uskon, että tällainen aika tulee koko ajan lisääntymään ja kasvamaan nämä Jumalan palvelijat, jotka tällä tavalla julistavat meille, kun me emme nöyry hänen väkevän kätensä alla. Tullaan siirtymään aikaa, jolloin me näemme, kuinka Ananiakselle ja Safiralle kävi. Jumalan tuomiot alkavat Jumalan huoneesta. Hän tahtoo puhdistaa seurakuntaansa. Isä rakastaa meitä sen tähden niin paljon, koska hän tietää, minkä kaltaista tekoa me olemme. Hän on jokaisen meistä luonut omaksi kuvaksensa ja kaltaiseksensa, mutta synti tuli elämään. Isä rakastaa meitä jokaista syntistä ja lastansa, koska me olemme kaikki syntisiä. Me olemme synnissä syntyneet ja synnissä siinneet. Me olemme jokainen syntisiä tässä ajassa. Me emme yksikään ole ansainneet pelastusta, rakkaat ystävät. Minä kun tulin tuossa tänne autolla ja pysähdyin eräällä huoltoasemalla tankkaamassa vähän polttoainetta lisää, että matka jatkuisi vielä tänäkin yönä eteenpäin tuonne Jyväskylään, kun täältä lähden. Ja kun tämä tuska on ollut minun sydämessäni ja sielussani monen kuukauden ajan tämän Suomen kansan puolesta, niin kuin velikin täällä todisti kärsineensä tästä asiasta vuosikausia, niin kuin täällä moni varmasti tuskaa kantaa. Minä pysähdyin siinä ja hetken kun istuin siinä kupposen juodessa, katselin ympärillä olevia ihmisiä, nuoria, jotka olivat siellä omassa elämässänsä ja nauttivat elämästänsä, polttelivat tupakkaa ja puhuivat omia asioitansa ja vanhemmat ihmiset omia asioitansa. Jotkut peliautomaattien vierellä tuhlasivat omaisuuttansa siinä toivossa, että voisivat saada sieltä jotain. Kaikkia tätä elämää, mitä ympärillä on. Hetken vain pysähdyin ja ajattelin, että mikä erottaa minut näistä ihmisistä. Tuli suru sydämeen ja ajattelin, että miksi isä, sinä olet minut pelastanut. Kysyin ihan oikeasti, että miksi isä, minä olen saanut armon pelastua. En tiedä, miksi hän on minut pelastanut. Miksi hän on antanut armonsa ja antanut minun syntini anteeksi, kun olen ollut paha ihminen, olen ollut syntisistä syntisin, läpeensä paha, alkoholisti, rikollinen, avion rikkoja, pahan tekijä, kaikkien vihaaja. Turmellut oman elämäni lisäksi muidenkin lähimmäisten elämän. Katkerana, anteeksi antamattomana, vihaisena,
yhteiskunnalle, elämälle, itselleni, kun ikään kuin karkasin kotoa 15 ikäisenä, kun päätin, että täältä lähden, en kestä enempää. Ja 16 vanhana menin naimisiin tasavallan presidentin luvalla. Kiitos Jumalalle, olen edelleen hänen kanssansa naimisissa. Mutta se ei ole minun ansiotani. Se on Jumalan rakkautta ja armoa. Ja minun vaimoni on niin ihmeellinen, että hän on kärsinyt minua kaikki nämä vuodet. Yli 25 vuotta olemme olleet nyt naimisissa. Ja olemme onnellisesti molemmat uskossa tänä päivänä. Toinen lapsistamme myös, toinen on vasta tulossa. Mutta kun tuossa pysähdyin, hetken mietin, miksi isä minä olen saanut pelastua? Kuinka usein sinä, ystävä rakas, pysähdyt hetkeksi miettimään sitä, että miksi olet saanut pelastua? Kun me todellakaan emme ole ansainneet sitä. Yksikään tässä paikassa istujista ei voi olla niin hyvä ihminen, että voisi sanoa, että minä olen sen tähden pelastunut. Mutta me emme voi sillä tavalla myöskään unohtaa sitä, mistä me olemme saaneet pelastua. Me emme voi unohtaa sitä, että me olemme ansiottomasti saaneet pelastua ja yksin Jumalan armosta. Mutta että mitä se tarkoittaa, että me olemme saaneet armosta tulla pelastuteeksi? Että ei meillä ole mahdollisuutta katsoa ylhäältä päin ketään niitä, jotka eivät vielä ole pelastuksessa kiinni. Sinä rakas ystävä, niin helposti, niin ainakin minä voin alkaa kuvittelemaan, että kun palvelen tällä tavalla Jumalaa, että minä olen nyt jotain. Kun palvelen näin, että Jumala on antanut armossaan niin nopeasti minun kasvaa tässä uskon tiellä, että hän on antanut valtavan määrän lahjoja ja vienyt eteenpäin, on käyttänyt paljon näin muutaman vuoden aikana. Helposti ihmisen lihallisuus ja se vanha minä tulee mukaan ja ajattelee, että tässä nyt ollaan jotain. Ja ehkä mennään tukkaputkella kokouksesta toiseen. No minulla tukka ei niin paljon ole, mutta kuitenkin mennään kokouksesta toiseen ja palvellaan siellä Jumalaa ja uskotaan, että tämä on kaikki se, mitä Jumala tahtoo minun tekevän. Ja katsotaan suoraan vain eteenpäin, kun autollakin pörhälletään tai millä kulkuvälillä sitten mennäänkään. Jumala antoi minulle tuon autonkin vasta vajaa vuosi sitten, että minä kuljin junalla sitä ennen, ja Jumala varmasti olisi halunnut, että minä matkoilla olisin evankelioinut niitä ihmisiä enemmän. Mutta niin helposti me vain ajelemme ohitse ihmisten arkielämästä. Mennään eteenpäin ja katsotaan vain eteenpäin, eikä katsota yhtään ympärillä, mitä siellä tapahtuu. Eikä kuunnella, jos Pyhä Henki haluaisi muistuttaa jostain asiasta, että hän osoittaisi jonkun rakkaan ystävän, että tämä ystävä tarvitsee sinun apuasi. Tämä ystävä tarvitsee sinun tulevan hänen luoksensa ja puhuvan hänelle joitakin sanoja, ehkä lohdutuksen sanoja. Mutta jos me avaisimme, rakkaat ystävät, sydämemme, kun me kuulemme sanoja, kun me olemme kokouksissa, että nuo sanat, jotka me kuulemme, kun opettajat, kun profeetat, kun evankelistat, kun paimenet, kun apostolit, ketä tahansa, puhuvat niitä Jumalan sanoja, niin niillä on tarkoitus. Jumala tietää tänäkin iltana jokaisen sanan, minkä minä täältä suustani laitan ulos, ja hän tietää, että ne sanat juuri on tarpeen tänä iltana, jos minä olen kuulijainen Herralle puhumaan kaiken sen, minkä hän vaikuttaa. Koska hän tuntee jokaisen täällä istuvan sydämen ja elämän tilanteen. Ja hän tahtoo auttaa joka ainutta ihmistä. Hän tahtoo auttaa teitä kaikkia ihmisiä, jotka olette täällä. 3, 4, 50, en osaa laskea, mutta sen verran, ketä olette täällä paikalla. Hän ei kävele yhdenkään ohitse tänä iltana, jos sinä haluat ottaa vastaan, mitä hän tahtoo puhua sinulle.
Mutta meidän tulee avata sydämemme, että meidän maaperämme olisi valmiina ottamaan tuon vastaan tuon sanan, mitä hän tahtoo antaa meille tänäkin iltana. Ei tuo kylvä ja vertaus puhu ainoastaan niille, jotka ovat uskosta osattomia, vaan se puhuu meillekin, jotka olemme jo uskossa. Se puhuu meidänkin sydämemme maaperästä, minkälainen tuo maaperän tulisi olla, että tuo kuulemamme sana hyödyttäisi meitä. Toisella tavalla kuin Israelin kansaa, joka ei hyötynyt siitä sanasta, minkä he saivat kuulla, koska se ei sulautunut uskossa heidän elämäänsä. Että kun sinä tänäkin iltana kuulet Jumalan sanan ja se koskettaa sinua, niin että sinä olet valmis ottamaan vastaan se elämäsi ja ojentautumaan sen mukaisesti. Koska sinä, jos vain kuljet kokouksesta toiseen ja kuuntelet niitä miellyttäviä saarnoja ja niitä ehkä rukouspalvelussa tulevia profetioita, ja menet kotia tyytyväisenä ja taas viikon päästä uudestaan ajattelet lähteväsi, jos on hyvä saarnaaja jossain päin lähiseudulla, ja mennä kuuntelemaan, mitä hän Herra puhuisi tällä kertaa sinulle. Ei, rakas ystävä. Vaan sinun täytyy ottaa se sana ja pitää siitä sanasta kiinni, että se alkaisi kasvamaan sinussa ja että sinä ojentautuisit sen mukaan, mitä Herra haluaa sinulle puhua juuri tänään. Amen. Että me emme jäisi istujiksi, koska usko ilman tekoja on kuollut. Usko ilman tekoja on kuollut. Usko ilman tekoja on voimaton. Sanotaan myös Jaakobin kirjeessä. Ja tänä päivänä, rakkaat ystävät, meillä ei ole mitään etuoikeutta sanoa, että me olemme pelastettuja, koska me olemme parempia. Ja me olemme niin hurskaan näköisiäkin monta kertaa, kun me tulemme kokouksiin. Ja me olemme niin olevinaan pyhiä, kun me olemme keskenämme koolla. Mutta totisesti, minkälaisia me olemme, kun me olemme kotona? Minkälaisia me olemme, kun me olemme sukulaistemme keskellä? Minkälaisia me olemme, kun me olemme työpaikoilla? Minkälaisia, kun me olemme harrastuksissa, opiskelemassa tai missä tahansa elämämme tilanteessa? Siellä Jumala on yhtä lailla paikalla. Ja hän näkee siellä, mitä sinä teet, miten sinä ajattelet lähimmäisistäsi ja oletko sinä kuulijainen hänen sanallensa. Oletko sinä kuulijainen sille tehtävälle, minkä hän on antanut sinulle? Turhaan sinä tulet uskovien veljien ja sisarien luokse, leikkiäksesi jotain. Et voi pettää ketään muuta kuin itseäsi. On niin paljon keskinäistä vihaa, on niin paljon keskinäistä katkeruutta, kateutta, anteeksi antamattomuutta, niin kuin me saimme täällä voimakkaasti kuulla, jonka sisar todisti, että täälläkin joukossa, niin kuin Herra laski minunkin sydämelleni, että on täällä, ennen kuin tulin, veljien ja sisarien välillä murhetta, pahaa toisiansa kohtaan. Jumala, meidän isämme näkee, rakkaat ystävät, meidän sydämemme tilan. Ja hän itkee, Jeesus Kristus, meidän Herramme, itkee isän voiman oikealla puolella. Kun hänen perheväkensä, kun hänen ruumiinsa jäsenet ovat riidoissa keskenänsä. Ei se, että jos sinä olet helluntai-seurakunnassa, oikeuta sinua katsomaan karsaasti tuonne toiseen karsinaan, jotka ovat vapaa-seurakunnassa, tai Luterin seurakunnassa, tai missä nimessä tahansa he ovat koolla, tai niitäkin, joita tälläkin paikkakunnalla kenties on, jotka eivät edusta mitään muuta kuin Jeesus-nimeä. Mutta ei kenenkään saa toinen toistansa vastaan sydämessänsä ajatella, että he eivät kuulu tähän porukkaan, te eivät kuulu meidän kanssa samaan. Koska me kaikki olemme hengen kautta kastetut samaan ruumiiseen Jeesukseen Kristukseen. Ja se, että jos paikkakunnalla löytyy yhteys, jos paikkakunnalla löytyy keskinäinen uskovien yhteys,
niin siitä meillä tunnetaan Jeesuksen opetus lapsiksi. Ainoastaan siitä, jos meillä on keskinäinen yhteys. Rakkaus toinen toisiamme kohtaan. Maailma ei voi ymmärtää meitä, rakkaat veljet ja sisaret. Mieti todellakin, kuinka maailma katsoo meitä, kun me olemme riidoissa, vihassa, kiukussa, anteeksi antamattomuudessa, veljien ja sisarien kesken. Minkälaisen kuvan me annamme Jumalan rakkaudesta, kun me emme edes pienellä paikkakunnalla mahdu yhdessä olemaan ja tekemään työtä. Kuinka se voi antaa heille todistuksen, että Jumala rakasti minua, tuota syntistä, pelastumatonta ihmistä niin paljon, että hän lähetti oman poikansa minun puolestani kuolemaan. En minä halua tuollaista Jeesusta. Minä osaan riidellä ja tapella kyllä ilmankin Jeesusta. Minä osaan kyllä olla vihainen ja katkera ja anteeksi antamaton ilmankin Jeesusta. En minä tarvitse tuollaista uskoa. En tarvitse. Näin, kuulkaa, vihollinen tekee työtään meidän riveissä, kun me emme nöyry ottamaan vastaan sitä, mitä Jumala tahtoo meille antaa. Tuo kansa hukkuu. Ymmärrätkö sinä, rakas ystävä? Kuinka monella täällä on kaikki omat perheen jäsenensä pelastuneet? Nosta käsi ylös. Kuinka monella teillä täällä on joka ikinen perheen jäsenistä pelastunut? Muutama ihminen on täällä. Perheessämme on työtä. Suvussamme on työtä. Työpaikoillamme on työtä. Rakastatko sinä lähimmäistäsi? Rakastatko sinä oikeasti lähimmäistäsi? Eikö se ole Jeesuksen käsky? Miten sinä voit sanoa, että sinä rakastat lähimmäistäsi? Jos sinulla on vihaa, anteeksi antamattomuutta, katkeruutta, kateutta, panettelua, juorua sydämessäsi. Ei ketään kohtaan sinulla voi olla sellaista, rakas ystävä. Sanooko Jumalan sana jossain sinulle, että sinä voit vihata niitä ihmisiä, jotka vihaavat sinua? Vaikka he olisivat mitä tehneet sinulle, niin Jumalan sana ei anna sinulle mitään oikeutusta olla katkera, olla anteeksi antamaton, olla vihainen. Eihän. Tässä salissa istuvista suurimmalla osalla on, rakkaat ystävät, parannuksen teon paikka. Sen tähden me emme saa Jumalan vastauksia, kun me olemme tällaisia. Kun me tulemme rukouskokouksiin, Jumala ei kuule meidän rukouksiamme, koska meillä on anteeksi antamaton sydän. Aamen. Jos sinä näet, että sinulla on joku ystävä siellä rukouskokouksessa ja sinulle nousee muistoja ja pahoja mielipiteitä tai ajatuksia tai tunteita, jos sinulla on joku tällainen siellä paikalla, mitä sinun täytyy tehdä, että sinä olisit kelvollinen rukoilemaan? Matteuksen evankeliumista voit lukea, ellet sitä muuten muista. Matteuksen evankeliumista 5. luvusta. Sanotaan näin. Jakeesta eteenpäin. Sen tähden, jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan,
niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Mehän uhraamme kiitosta, mehän uhraamme ylistystä, mehän uhraamme rukousta. Meidän ylimmäinen pappimme Jeesus Kristus on kaikkein pyhimmässä siellä todellisessa Jumalan temppelissä tänäkin päivänä. Ja hän uhraa uhrilahjoja isälle siellä, niin kuin vanhan liiton puolella me tiedämme, kuinka ylipappi kerran vuodessa meni kaikkein pyhimpään. Ja hänen täytyi uhrata tahattomien kansan syntien, tahattomien syntien puolesta ja omien syntiensä puolesta, niitä eläinuhreja, kun hän meni kaikkein pyhimpään kerran vuodessa. Mutta jos hän oli saastainen tai jos sinne meni joku saastainen tuonne kaikkein pyhimpään, niin hän kuoli. Näin pyhästä paikasta on kysymys, kun me menemme rukouksessa Jeesuksen sovintoveren kautta kaikkein pyhimpään isän luokse. Ja me tulemme rukouskokouksiin, tule rukousalttarille uhrataksemme rukouksia joka aika hänelle, niin kuin Jeesuskin uhraa joka aika isälle uhreja meidän edestämme. Kun sinä tulet rukouskokoukseen, tai missä tahansa olet koolla veljen tai sisarien kanssa, ja sinulla on jotain veljeäsi vastaan, tai hänellä sinua vastaan, niin sinun täytyy ensin sopia. Seuraavan kerran, kun tällainen tilanne tulee, ja sinä näet, että tämä jälleen tulee nyt tämä henkilö saman aikaan paikalle, niin älä silloin vihastu Jumalaan ja sano, että minähän rukoilin ja minähän pyysin, että sinä et lähettäisi häntä samaan aikaan. Mikä se sellainen rukous on? Vaan Jumala lähettää hänet yhä uudestaan ja uudestaan sen tähden, että hän tahtoo osoittaa sinun paatuneen ja kovettuneen anteeksi antamattoman sydämesi. Että sinä nöyrtyisit, kun Jumala tuo hänet sinun lähellesi, että sinä voisit nöyrtyä ja mennä sopimaan hänen kansansa. Sellainen on isän rakkaus, ja sinun rukouksesi tulisi olla, että isä, kun minä menen seuraavan kerran rukouskokoukseen, tai kokoukseen, tai uskovien yhteyteen, niin lähetä isä ne kaikki, jotka ovat sanoneet tai tehneet jotain minua vastaan, tai joita vastaan minä olen rikkonut. Lähetä kaikki nämä ihmiset silloin, ja avaa heidän sydämensä, ja avaa minun sydämeni, nöyrtymään sinun tahtosi alle, että me voisimme sopia. Tämä on Jumalan tahto. Tämä on Jumalan mielenmukainen rukous. Ja kun tällä tavalla me nöyrymme ja kun me tällä tavalla tottelemme Jumalan tahtoa, niin alkaa tapahtua. Alkaa tapahtua ja Jumala alkaa vastaamaan meidän rukouksiimme, kun me olemme yhdessä rukoilemassa seurakuntana. Markuksen evankeliumin 11. luvussa 25 jakeessa sanotaan myös tästä samasta asiasta. Ja kun te seisotte ja rukoilette, niin antakaa anteeksi. Jos kenellä teistä on jotakin toistansa vastaan, että myös teidän isänne, joka on taivaissa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksenne. Jos kenellä teistä on jotakin toistansa vastaan, silloin kun me seisomme ja rukoilemme, olemme yhdessä. Ei Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan, eikä hänen korvansa ole kuuro kuulemaan, vaan teidän pahat tekonne erottavat teidät Jumalasta. Ja teidän syntinne erottavat teidät hänen kasvoistansa niin, ettei hän teitä kuule. Niin kuin Jesaja 59, ensimmäisen ja toisen jakeen sanat kertovat. Herra tahtoo auttaa. Herra kuulee meidän rukouksemme. Hän tahtoo kuulla.
Mutta jos meillä on pahoja tekoja, jos meillä on syntiä elämässä, niin ne estävät, ettei hän kuule, eikä hän auta. Jos Kalajoki tahtoo nähdä, että Jumalan pyhän hengen vuodatus tapahtuu tällä paikkakunnalla, mikä on kyllä isän tahto. Isän tahtohan on, ettei yksikään hukkuisi, eikö vaan. Ei ole kysymys, etteikö isä tahtoisi vuodattaa pyhän henkeänsä jokaisen kansalaisen päälle tässä kaupungissa, tässä paikassa. Mutta meidän pahat tekomme ja rikkomuksemme ja syntimme estävät, ettei hän voi. Nöyrtykää Jumalan väkevän käden alla, niin hän koroittaa teidät ajallansa. Meidän on aika lopettaa riidat, meidän on aika lopettaa katkeruudet ja kiivaudet ja kaikki tämmöiset typeryydet, jotka ovat lihan tekoja. Ne ovat lihan tekoja, joita mainitaan Galattalaiskirjan 5. luvun 19. jakeesta alkaen. Ja siellä niin selvästi luetellaan nämä kaikki asiat, jotka ovat meidän lihassamme. Ja siellä sanotaan, että listan lopuksi, että ja sen kaltaisia, ja jotka niitä harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Jos me vaellamme lihan mukaan, niin me hankimme itsellemme kuoleman. Jos me vaellamme hengessä, niin me emme lihan himoa toteuta. Ja sen tähden Jumala on antanut meille pyhän hengen. Kun sinä olet uudesti syntynyt, kristitty Jumalan lapseksi, olet saanut pyhän hengen, tuon pyhän hengen lahjan. Sinä olet voinut saada sen kyllä ennen kastettakin, minä ohjaan sen verran tuossa sisaren oppeja tuosta Raamatusta. Sinä olet voinut saada sen ennen kastettakin, niin kuin kävi Korneliuksen talossa, kun Pietari puhui ja samalla kun hän puhui, niin pyhä henki tuli kaikkien päälle. Ja silloin Pietari kysyi, mikä estää meitä kastamasta näitä, sillä ovathan ne saaneet samalla tavalla pyhän hengen lahjan kuin mekin saimme aikoinansa. Ja tästä niin monesti tulee ongelmia, jos me katsomme tällaisia asioita ehkä liian suppeasti. Eräskin luterilainen, uudesti syntynyt veli kamppaili tämän asian kanssa ja taisteli helluntalaisia vastaan, kiivaili, kun ei ollut käynyt kasteella. Kun helluntalaiset sanoivat hänelle, että et sinä voi olla saanut pyhän hengen lahjaa, että sinä ole voinut täyttyä pyhällä hengellä, eikä sinulla voi olla näitä armolahjoja, mitä sinä väität olevan, kun et ole käynyt kasteella. Että katson nyt, että Jumala opettaa sanassansa tällä tavalla. Ja 55 vuotta hän oli kulkenut uskon tietä, ja eräänä yönä, kun minä olin kotikokouksessa ja me rukoilimme, ja tämä veli tuli hänen vaimonsa kanssa siihen rukousaltarille, ja minä hänelle sain jonkun ilmestyksen, ja minä sanoin, että veli hyvä, minä näin tällaisen vanhan kylpyammeen, joka on jo niin vanha ja odottanut sinua kauan aikaa, että sinä tulisit tänne, ja tämä on emaalitkin on jo rapistunut ja niin ruosteessa, mutta Herra sanoo sinulle, että tämä odottaa, että tulee. Ja minä sitten ihmettelin ja hämmästyin, että voiko olla totta, kun minä tiesin, mistä Herra puhui. Vaimo iloissa sanoi, että se puhuu meidän kylpylän lomasta, joka on tulossa. Minä sanoin, että kyllä Herra ei taida nyt näin vanhaan kylpylään teitä viedä. Ja sitten kysyin, että oletko sinä muuten käynyt kasteella? Sitten alkoi mielenkiintoiset keskustelut ja me menimme keittiöön ja minä kuulen tämmöinen nuori, tulenpalava, kiivas sanan puolustaja, niin minähän sitten vähän ojensin tuota vanhaa miestä. Mutta Herra antoi rakkautta ja viisautta ja minä sattumalta tietämättäni puhuin sellaisia asioita, että hänen silmänsä aukesivat 55 vuoden jälkeen. Kun mainitsin vain näistä, että tapahtuu Korneliuksen talossa tällä tavalla, ja sitten kun Paavali meni tuonne
Efesokseen ja Apollos oli siellä kiertänyt edeltäpäin ja ne olivat tulleet uskoon, mutta eivät olleet saaneet vielä Pyhän Hengen lahjaa, niin Paavali kysyi heiltä, että millä kasteella teidät on kastettu. Ja kun oli kastettu Johanneksen kasteella, niin Paavali rykäsi uudelleen kasteen päälle ja siinä meni Luterin oppikin nurin, että uudelleen kastetta ei voi tehdä, hallelujaa. Ja sitten vielä sanoi, että silloin hän laski kätensä pään päälle ja tuli Pyhän Hengen lahja heille. Mutta tuo Korneliuksen asia oli toisinpäin, että ensin tuli Pyhä Hengen lahja ja sitten kastettiin, niin yhtäkkiä minä en ymmärtänytkään, kun kaverin silmät aukesi siellä. Ja minä jo halusin kiivailla vielä lisää sen asian puolesta ja hän jo lakkasi, alkoi sitten kyselemään siellä sohvalla istuessaan, että niin kuinka paljon sitten sitä vettä pitää olla, kun kastetaan. Että riittääkö nilkkoihin, polviin, vyötäröön vai mitenkään, niin minä ajattelin, että nyt se alkaa kiusaamaan ja härnäämään. Ja minä kuuntelin ja mä ajattelin, että nyt pitää olla hiljaa, ettei mene sodaksi. Ja hän sitten edelleen jatkoi sitä, että jos kasteelle menee, niin paljonko sitä vettä pitää olla? Ja minä tajusin, että nyt on tullut hätä. Ja minä sanoin, että se on tilanteesta riippuen, että olen kastanut Venäjällä käydessä myös kylpyammeessa ja olen kastanut niin ja näin, mutta jos tässä paikassa, jos on kylpyamme, niin voidaan siinäkin kastaa. Ja sitten, että jos talosta löytyy vettä niin paljon, niin nyt mennään kasteelle. Ja me oltiin talossa ja ei ollut kylpyammetta. Ja minä sitten sovelsin, että nyt mentiin 70-vuotiaan papan kanssa nelin kontin sinne pesuhuoneen lattialle. Ja minä otin sangon täyteen vettä ja minä upotin hänet niin hyvin kuin vain voin. Todistajan läsnä ollessa aluskalsarit kastui myöskin. Niin näin. Jossain vaiheessa voi tulla sellainen solmu ja patti meidän sydämeemme, että se ei aukea ennen kuin Pyhä Henki sen avaa. Ja sen takia juuri halusin tuonkin nyt tuossa oikaista, kun sisar ihanasti todisti meille ja Jumalan sanaa luki, mutta kuitenkin asia on vähän laajempi. Herran kunniaksi, joo. Saimme keskellä yötä puolen yön aikaan tehdä tämmöiset kastejuhlat sitten. Mutta todellakin, tänäkin päivänä, Jumalan Pyhä Henki tahtoo koskettaa meitä. Hän tahtoo täyttää meitä. Hän tahtoo varustaa meitä, että me olisimme kelvolliset menemään, kantamaan sitä hedelmää. Usko ilman tekoja on kuollut, rakkaat ystävät, ja lähde sinä liikkeelle. Lähde sinä matkaan mukaan Herran elovainioille, koska hän lähettää tänäkin päivänä opetuslapsiansa yhtä lailla, niin kuin hän lähetti silloin, kun hän maan päällä vaelsi. Niin kuin me saamme Luukkaan evankeliumin 10. luvusta esimerkiksi lukea, kun Herra lähetti nämä opetuslapset. Luukkaan evankeliumin 10. luvussa, 1. jakeesta alkaen, sen jälkeen Herra valitsi 70 muuta ja lähetti heidät kaksittain edellänsä jokaiseen kaupunkiin ja paikkaan, jonne hän itse aikoi mennä. Ajattele, miten lohdullista. Herra lähetti arat opetuslapset pareittain. Kaksittain hän lähetti ensin. Ja sinne, minne hän itse aikoi mennä. Eikö ole ihmeellistä, että Herra tulee meidän kanssamme? Niin kuin Markuksen evankeliumin siellä lopussa sanotaan, kun hän antoi lähetyskäskyn 16. luvussa 15. jakeesta eteenpäin, hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä, ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle, ja ne tulevat terveiksi. Kun nyt Herra Jeesus oli puhunut heille, otettiin hänet ylös taivaaseen ja hän istui Jumalan oikealle puolelle. Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla
Ja Herra vaikutti heidän kansansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Ajattele, Herra toimi heidän kansansa. Oletko sinä opetuslapsi? Nostappa käsi ylös, jos olet opetuslapsi. Pysy, pidäpäs kättä ylhäällä. Minä oikein katson, että onko täällä opetuslapsia. Huono-oppisia. Kaikkiko ei ole opetuslapsia? Ei ihan kaikki ole. Minä en näe kaikkien kättä. Joo. Onhan täällä kaikki opetuslapsia. Onhan täällä kaikki opetuslapsia. No hallelujaa. Jeesus on lähettänyt meidät jokaisen, eikö vaan? Ja jos hän on lähettänyt, niin hän on luvannut olla meidän kanssamme. Hän on luvannut seurata meitä. Ja niin kuin minunkin hän otti käyttöönsä, niin samalla tavalla hän sanoi, että mene rakas poikani, ota askel, minä seuraan perässä. Ja hän on seurannut. Ja sen tähden, kun hän on ottanut sinut opetuslapsekseen, niin sinä voit lähteä, kun sinä olet saanut Pyhän Hengen lahjan. Ja nämä merkit seuraa. Jos sinä uskot. Ei sen tähden, että sinä olisit jotain. Ei sen tähden, että sinä osaisit jotain. Ei sen tähden, että sinä olet niin hyvä sanomaan Jumalan sanoja, puhumaan kauniisti, tai muuten vain niin valtavan pyhä. Ei. Vaan sen takia, kun Jeesus lupaa. Ja kun sinä menet, Jeesus tulee perässä ja sinä voit rukoilla ihmisten puolesta ja silloin hän ilmestyy. Tänäkin iltana, kun sinä tulet Jeesuksen luokse, kun sinä tulet tähän Jeesuksen luokse rukoiltavaksi, mikä tahansa on sinun asiasi, mikä tahansa on sinun ongelmasi, niin Jeesus tahtoo auttaa. Oi, käsi oli jäänyt väliin. Herra paranna. Niin. Pipi tuli. Mutta kun sinä uskot, lähdet liikkeelle, niin hän toimii. Mutta sinun täytyy nöyrtyä ja tehdä parannusta, että sinä voit saada syntisi anteeksi. Ei minkäänlaista katkeruutta. Ei minkäänlaista anteeksi antamattomuutta, ei vihaa, ei kiivautta, ei mitään syntiä sinun elämässäsi, joka on tahallista, tietoista, josta sinä et ole tehnyt parannusta. Jumala ei hyväksy. Me kompastumme aika ajoin, me kompuroimme, lankeamme ja siksi meillä on puolustaja isän oikealla puolella, että hän antaa meille synnit anteeksi, kun me tulemme hänen armoistuimensa eteen. Mutta jos me tahallamme jatkamme synnissä elämistä, kun me olemme tulleet tuntemaan totuuden, niin ei ole enää uhria meidän puolestamme. Hebrealaiskirjeen 10. luku 26 jakeesta eteenpäin voit lukea kotiläksynä. Että jos sinä jatkuvasti vastustat Pyhää Henkeä, jatkuvasti elät synnissä, etkä vuosien ja vuosikymmenien jälkeenkään nöyrry, niin minä en voi sinulle sanoa, että pääsetkö sinä taivasten valtakuntaan. Pyhän Hengen pilkka on kuoleman synti. Ja jos sinä et kuule, kun Pyhä Henki osoittaa sitä syntiä monta sataa ja tuhatta kertaa, vuosikymmeniä ehkä sinun elämässäsi, paadutat silloin sydämesi täydellisesti, pilkkaat armon henkeä. Armon henki on pyhä henki. Mutta hän osoittaa synnin todeksi. Pyhä henki osoittaa synnin todeksi. Niin kauan, että sinä nöyryt. Vielä viimeisellä hengen vedollasi
Hän muistuttaa sinua. Hän joskus pitää myös uskovaa niin kauan elossa, kuolin vuoteellakin, että hän saa pyytää anteeksi jonkun syntinsä. Hän voi pitää viikkoja tai kuukausia tai vuosia jotain uskovaa ihmistä hengissä, vaikka hän kituu, vaikka hän kärsii, mutta että tuodaksensa tuo mahdollisuuden, että hän saa sovittaa syntinsä Jumalan kanssa ja niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa hän on rikkonut. Olen itse henkilökohtaisesti nähnyt tämän tapahtuvaksi. Ja niin varmasti moni teistä. Jumala on armollinen, mutta kun me olemme vain niin uppiniskaisia. Minulla olisi teille paljon kerrottavaa, mutta koska ilta on mennyt niin pitkälle, niin minä ensimmäisellä, en tiedä onko jo viimeinenkin kerta, mutta nyt lopetan. Niin kiitämme tässä yhdessä Herraa, ja kun sinä tulet Herran kasvojen eteen rukoiltavaksi, en tiedä minkälainen teillä on täällä käytäntö, mutta minä voin rukoilla sinun puolestasi tässä etupenkeissä tai näin, ja voidella sinut öljyllä, jos sinä sairastat, ja Herra parantaa sinut, koska hän on parantaja tänäkin päivänä. Tule Jeesuksen luokse, ja niin kuin Jeesuksen luokse tuotiin halvattua miestä, kun hänen luoksensa oli niin paljon tunkua ja koti oli täynnä ulos ovelle asti, että he eivät voineet tulla oven kautta, he tulivat katon kautta. Ja silloin kun he laskivat tämän halvatun tuon Jeesuksen luokse, niin Jeesus paransi tuon halvatun sanomalla hänelle, että sinun syntisi on anteeksi annettu. Sillä hetkellä, jos vielä hetken jaksat kuunnella. Sillä hetkellä fariseukset ja kirjanoppaneet sydämessänsä ajattelivat, että kuka on tämä, joka antaa syntejä anteeksi, että yksin Jumala voi antaa syntiä anteeksi. Ja Jeesus tunsi heidän sydämensä ajatukset. Hän kysyi, kumpi on helpompi sanoa, sinun syntisi on anteeksi annetut, vai nouse, ota vuoteesi ja käy. Tänäkin iltana Jeesus kysyy sinulta, että kun sinä tulet hänen luoksensa syntisenä, sairaana, että kumpi on sinun helpompi kuulla ja ottaa vastaan. Kun Jeesus sanoo, että sinun syntisi on anteeksi annettu, vai että sinun sairautesi on parannettu. Sillä Jeesus Kristus, meidän Herramme, kantoi ristin puulla kaikki meidän syntimme, eikö totta? Amen. Mutta hänen päällensä laitettiin myös kaikki sairaudet. Amen. Hänen haavansa kautta me olemme parannetut. Jos sinä uskot, että hän kantoi sinun syntisi ristillä, niin sinä saat uskoa, että sinun sairautesi kannettiin siellä myös. Siksi Jeesus kysyy, kumpi on helpompi sanoa, sinun syntisi on anteeksi annettu, vai nouse, ota vuoteesi ja käy. Jeesukselle se on yhtä helppoa. Ne on kannettu molemmat ristillä. Ja tänä päivänä sinä voit pyytää anteeksi Jeesukselta, että sinä olet uskonut valheen, että et sinä voi parantua, että sinä et ole kelvollinen, että sinä et voi ottaa vastaan parantumista, että sinun täytyy parannella itseäsi, puhdistaa itseäsi, tehdä jotain ensin. Kun sinä olet syntiä tehnyt, rakas ystävä, paranteletko sinä itseäsi, kun sinä menet Jeesuksen luokse? Paranteletko sinä itseäsi jollain tavalla, kun sinä menet syntisenä, kun olet langennut minkälaiseen tahansa syntiin ja menet hänen luoksensa? Paranteletko sinä itseäsi ensin vuosikausia ja sitten vasta uskallaudut mennä, ja jospa Jeesus sinä antaisitkin minulle minun syntini anteeksi? Ei, vaan sinä menet heti hänen luoksensa, kun sinä olet langennut syntiin. Sinä menet heti ja sinä olet syntinen ja saastainen ja irstas ja paha ihminen, kun sinä menet Jeesuksen armoistuimelle ja hän antaa sinulle syntisi anteeksi, eikö totta? Sen tähden, kun hän on sanonut sanassansa ja kun sinä menet samalla tavalla sinun sairautesi kanssa hänen luoksensa, et parantele itseäsi, vaan hän ottaa sinut vastaan juuri sellaisena kuin sinä olet tänään.
niin hän parantaa. Hän tahtoo parantaa. Tartut vain tuohon vietan liepeeseen ja otat kiinni. Jeesus, minä tulen sinun luoksesi. Isä Jeesuksen nimessä me menemme tähän loppurukoukseen. Ja Isä, kiitän tästä armon illasta, että sinä olet antanut meidän olla koolla tässä Jeesuksen nimessä. Ja Isä, kiitos siitä, että sinä olet voimallinen tänäkin päivänä vaikuttamaan kaiken tahtomisen ja tekemisen meidän elämässämme. Ja anna tänä iltana rohkeus tulla sinun eteesi, rakas Jeesus. Kaikine niiden synteinensä, mitä meidän elämässä on. Jos meillä on jotain anteeksi antamattomuutta tai katkeruutta tai vihaa tai kateutta, kiivautta, mitä tahansa. Anna meidän tulla, Jeesus, sinun armoistuimesi eteen. Ja pyytää, että saimme se anteeksi, ne syntimme tänään. Herra, ja anna meille rohkeus mennä niiden luokse, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet tai joita vastaan me olemme rikkoneet. Anna rohkeus pyytää, että he saisivat avata sydämensä myöskin, ottaa vastaan tuo sovitus, minkä me haluamme tehdä. Herra, rohkaise näitä veljejä ja sisaria. Herra, menemään ja ojentautumaan uskossa eteenpäin. Herra, ojenna, Herra, väkevä kätesi niin, että tänä päivänä, kun he tulevat sinun eteesi, niin Herra, sinä vain kosketat heitä. Ja niin kuin he vain tulevat ja koskettavat sinun viitan lievettäsi, niin anna terveytesi vuotaa sinun haavoitettujen käsiesi kautta heidän elämänsä ja tee heidät terveeksi, Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sinun pyhä henkesi voima koskettaa täällä meidän ihmisiä, ruumiita ja kehoja. Oi Herra, minä anon ja rukoilen, että kun olen julistanut tämän sanan, minkä sinä laskit sydämelleni, että Herra, vahvista nämä sanat merkkien ja ihmeiden kautta. Isä Herramme Jeesuksen nimessä, minä anon sinulta, että sanasi tulisi käymään toteen. Ja Herra, voimalla, kosketa ylhäältä voimalla, niin että synnit tulevat pois pyyhityiksi, sairaudet tulevat kannetuiksi. Halleluja, ja sinun voimasi liikkuu täällä. Sinun pyhä henkesi voima on täällä meidän keskellämme, Herra, tässäkin hetkessä. Oi Herra, kiitos siitä, että sinä ilmoitit jo matkalla tullessa, että jollakin ihmisellä on täällä hieman vaikeuksia istua pitkään paikallansa. Ja Herra, kiitos siitä, että hänen lonkkavaivansa ja särkynsä siellä kivut selässä ja jaloissa, Herra, tulevat terveeksi sinun haavojesi kautta tänään. Jeesuksen nimessä minä julistan tuota terveyttä, Herra, tälle ystävälle, jolla on ollut vaikeutta istua paikallansa pitkään, Herra, että nämä kivut ja säryt ovat olleet ylipääsemättömät jossain elämän tilanteessa, ettei ole voinut edes liikkua kunnolla. Oi Herra Jeesus, kiitos, että sinä kosketat tänään, sinä parannat tänään ja sinä annat syntejä anteeksi, Herra Jeesus. Oi kiitos Herra, että oikea ja vasen korva saavat tulla kuulemaan, Herra, eri tavalla kuin tähän mennessä, eli uudella lailla, halleluja. Oi kiitos, että vasemmassa ja oikeassa korvassa tapahtuu ihmeellisiä asioita juuri tässä hetkessä. Oi kiitos parantaja, että sinun kätesi koskettaa näitä korvia. Oi kiitos Herra Jeesus, jonkun korvat saavat alkaa kuulemaan kunnolla, Herra, vasemmassa ja oikeassa korvassa, en tiedä, onko se samalla henkilöllä peräti, mutta vasemmassa ja oikeassa korvassa tapahtuu muutoksia. Jeesuksen nimessä tulkoon terveys, tulkoon korvat kuulemaan täydellisesti Jeesuksen nimessä. Oi Herra, kiitos siitä, että sinä olet voimallinen koskettamaan tänään. Kiitos, Herra, että sinun haavojesi kautta me olemme parannetut. Ja Herra, sinä puhut jonkun ihmisen sydämelle tänä iltana sellaisen asian. Herra, että sinä olet osoittanut tuon katkeruuden, sinä olet osoittanut tuon anteeksi antamattomuuden. Ja Herra, sinä tahdot puhua hänelle tänä iltana. Herra, että sinä otat ja viet häntä oikein kiirusjalkaa tuon ystävän luokse. Ja Herra, tuo on valmistettu tuo tie, että sinä olet vuosia jo käynyt niin kuin ovella kurkkimassa ja saanut niin lähestyä tätä tilannetta, mutta aina on tullut tuo pupu pöksyy, että et ole voinut osoittaa tuota rakkauttasi, et ole voinut nöyrtyä väkevän käden alla, mutta Herra voimallisesti auttaa sinua tänä päivänä, kun sinä olet kuullut hänen sanansa iskevän sinun sydämeen, ja sinä olet mielessäsi luvannut, että minä nyt parannusta tehden menen ja teen tuon sovinnon, ja Herra on sinun kanssasi, hän kulkee sinun edelläsi, ja hän avaa tuon tien, ja sinä saat luottamuksessa mennä tuon ystävän luokse, ja sopia hänen kanssasi.
elämänsä asiat. Isä, kiitos Jeesuksen nimessä tänä päivänä. Moni vanki saa vapautua. Moni vanki saa vapautua, Herra, sairauden kahleista ja riippuvuuksista, Herra. Täällä on riippuvuuksia, Herra, jollakin ihmisillä. Herra Jeesuksen nimessä lääkeriippuvuutta, Herra Jeesus, jollakin ihmisellä ja useammallakin ihmisellä. Jollakin on tällaisiin unitabletteihin riippuvuutta ja jollakin on tällaisiin mielialalääkkeisiin riippuvuutta, Herra Jeesuksen nimessä. Minä nuhtelen tuota sairauden valtaa ja sidon sen vallan ja voiman ja käsken sitä vaikenemaan sinun elämässäsi, rakas ystävä. Ja sinunkin, rakas ystävä, joka on toinen näiden unilääkkeiden orja. Jeesuksen nimessä tulkoon unesi olemaan makea ja tulkoon tuo mielen alue puhdistumaan Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä osoitat tuon rakkautesi työn heidän elämässänsä. Ja kiitos, Herra Jeesus, että sinä parannat heidät niin, että he tietävät tietämällä, että he ovat parannetut. Toisen elämässä tapahtuu yhtäkkiä tämä paraneminen ja toisen elämässä tapahtuu asteittainen paraneminen. Sinä, joka olet univaikeuksista kärsinyt, niin sinulle tapahtuu yhtäkkiä niin kuin sormet vain napsautetaan ja sinä saat makeat unet ja sinä tiedät silloin, että sinä et enää tarvitse niitä lääkkeitä, mutta sinä ensin saat tietää tämän ennen kuin lopetat sen. Ja sen jälkeen sinä olet vapaa niistä eikä sinun koskaan tarvitse enää sortua niihin uudelleen. Jeesus on tehnyt sinut täydellisesti terveeksi tästä vaivasta. Ja sinä, joka sairastat masennusta, vaikeata mielialasairautta, niin sinä tulet vapautumaan asteittain. Ja sinulle tulee tapahtumaan, että sinä itse myös tiedät tämän. Ja sinä neuvottelet lääkärisi kanssa. Ja hän tulee myöskin vahvistamaan tämän asian. Ja sinä saat Jumalan kunniaksi todistaa tästä asiasta tulevien kuukausien perästä, kun tämä on tapahtunut. Sinä kokonaan vapaudut näistä lääkkeistä, mutta sinä itse et voi sitä tehdä. Vaan sinun täytyy varjella sitä, että et mene tekemään omia päätöksiä. Mutta sinä tiedät, kun lääkäri todistaa sen myöskin. Ja hän ottaa ja neuvoo sinua tässä asiassa Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra Jeesus. Lihasrappeuma on jollakin. Semmoinen haurastuma sairaus, joka on rappeuttanut lihaksia. Jeesuksen Kristuksen nimessä minä puhun tänä päivänä sinun lihaksillesi uutta voimaa, uutta elämää ja terveyttä. Sinulla on lihasrappeutuma ja sinä olet haurastunut myöskin osittain luustosta. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä minä nuhtelen tuota sairauden valtaa ja pyydän, Herra, että kosketat, Herra, niin voimallisesti, Herra, tätä rakasta, että hän tietää, että, Herra, terveys on alkanut tulemaan. Terveys on alkanut tulemaan, Herra, sinun haavoisi kautta on tämäkin rakas ystävä parannettu Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra Jeesus. Ja Herra Jeesus, täällä joku murehtii työasiasta. Herra Jeesus, täällä joku murehtii työasiasta. Sinulla on työasian kanssa ongelma. Sinulla ei ole varmuutta siitä, että jatkuuko tämä työ sinulla ja kuinka tästä eteenpäin, koska on uhka tässä työssä, että se loppuisi. Mutta Herra sanoo sinulle, että hän on valvonut tämän tilan, hän on valvonut tämän asian ja hän tietää paremmin kuin sinä itse, minne hän tahtoo sinua kuljettaa ja viedä. Mutta sinun täytyy nyt luottaa häneen, koska sinulla on pelko sydämessäsi taloudellisissa asioissa. Ja nyt sinun täytyy vain luottaa ja uskoa siihen, että hän on luvannut pitää huolen. Ja vaikka menee työ, niin hän tulee ilmestymään. Ja koska tuo työ on todellakin lähtevä sinun edestäsi pois, niin hän vapauttaa sinut siitä työstä. Ja sinä tulet näkemään, kuinka muutamien kuukausien ajan sinä pysyt paikallasi, mutta sitten Herra avaa sinulle uuden työ ja sinä saat suuremman tehtävän ja vastuunalaisemman tehtävän tuossa paikassa, mutta hän koettelee sinua tämän aikajakson välillä, että luotatko sinä häneen kaikessa. Ja hän tuo kaarneiden kautta sinulle leipää kotiin, että sinulle tulee näitä auttajia, jotka tuovat sinulle hädän päivänä sinulle apua, koska sinä turvaat silloin Herraan ja hän kouluttaa sinua tulevaa tehtävää varten, että sinä pystyt todistamaan voimallisista teoista rohkeammin siellä työpaikassa. Jeesuksen nimen kunniaksi. Kiitos, Herra Jeesus. Ja kiitos, Herra Jeesus, sinun rohkaisun sana jollekin paimenelle tai pastorille. Herra, kiitos siitä, että sinä tahdot ottaa pois tuon taakan, mikä on vuosia painanut sydämessä, koska sinä olet lähtenyt sille tielle aikoinaan. Kova tuli sydämessäsi ja palo sydämessäsi. Ja tämä kaikki, tämä mitä on matkan varrella tapahtunut, on nöyryyttänyt sinua matkan varrella pala palalta. Ja sinä olet saanut kasvaa tuossa rakkaudessa, sinä olet saanut kasvaa tuossa armossa. Ja Herra on vienyt sinua paikasta toiseen. Ja Herra on tuonut sinulle eteen niitä paimennettavia lampaita, jotka hän on sinulle valinnut
sinut eteen laitettavaksi ja sinä olet osan kanssa jatkanut uskollisesti, mutta oli aika elämässäsi, jolloin sinä pakenit tuota kutsua. Oli aika elämässä, jolloin sinä lähdit pois hänen kutsustansa, menit omille teillesi ja sinä karkasit hänen kutsunsa ydinpisteestä, mutta sinä tulit takaisin nöyrtyen ja hän otti sinut väkevällä kädellä takaisin palvelukseen ja hän on tänä päivänä puhunut sinun sydämellesi ja tulee puhumaan tulevina aikoina siitä tehtävästä, missä sinä olet seisova vakaasti kahdella jalalla, koska hän tarvitsee sinua siinä paikassa, missä sinä palvelet. Ja sinun tulee nähdä, että tämä käsi, mikä liikkuu sinun päälläsi, on Herran käsi tällä paikalla, missä sinä palvelet. Ja sinun täytyy nöyrtyä paastoon ja rukoukseen uudelleen, koska sinä olet laimin lyönyt tämän Herran edessä viipymisen. Seurakunta tarvitsee sinun laistasi paimenta, joka on täytettynä rakkaudella, mutta Herra haluaa sytyttää sinussa tänä päivänä jotain uutta, ja hän voimallisesti koskettaa sinua, kun sinä tulet hänen kasvojensa eteen, ja kuin tuollainen voimavirta ja puhdistusaalto menee sinun lävitsesi, ja kokonaan sinun henkesi, sielusi ja ruumisi tulee kosketuksiin Jumalan voiman kanssa. Ja sinä tulet kokemaan, kuinka sinä uudistut ja kuinka tuo vanha otetaan sinusta pois. Ja sinä saat kokea, kuinka sinä uudella voimalla, innolla ja tarmolla saat mennä eteenpäin. Ja se sairaus, mikä sinulla on ollut, niin hän parantaa sinut siitä Jeesuksen nimessä. Ole ylistetty, Herra Jeesus. Ole kiitetty ja palvottu, Herra Jeesus. Aamen, aamen. Halleluja. Kiitos, Herra Jeesus. Ja nyt ilmeisesti rukouspalvelua ja kahvia ja niin, mitä siellä olikaan. Sinä ensin kappeella, niin en mä. Jos sä jaksat tuota... Ei kun mä palvelen nyt heti. Ai sä palvelet heti? Joo.